On long. Siis tää peli on niin rikki oikeesti, kun tässä on nää vitun modellit nykyään. Linkissä ei ketään. Longi tyhjä. Loggerino. Long clear. Se on varmaan se CT siellä vitun roskiksella Squatin kanssa. Yksi saa M4 kanssa saitin. CT, oho. Tuo on mainos. Oho! Ai, mulla loppu kudi. Oi vittu mikä hedy! Vika CT!